Kyllä, Sarke ja Krykov ei pääse karkuun, se on ihan selvä, mutta tuo mäki, löytyykö siihen vielä Jauhojärvelle, lähtee nyt vuorohiihtoon, toiselta rataa, oikealta tulee Saksa, vasemmalta tulee Venäjä, nyt on liikenteessä vilkasta, nyt on todellakin oikein paljon menoa, mutta eihän siinä taivu, Saksa pyrkii pääsemään ensimmäisenä mäen päälle, Sarkella on siis 4 vuoden takaa hopeaa, ja pääseekö tuonne mäen huipulle ensimmäisenä, Krykov ja Venäjä ei pääse, Sami on kakkosena, Suomi kakkosena, näin ollen Sarke sinne menee, tummat lasit silmillään, Saksan kakkosnumero siinä, ja juuri on ennen, tulee ulkorata, Krykov sisällä, ja Ruotsi on niin kaukana, Suomi saa mitalin tänään, mutta mikä on väri, tuleeko kultaakin, siitäkin vielä taistellaan todella rajusti, loppukirikamppailu, ja Venäjä on kolmantena, kukaan ei pääse irti, ja kolmikko laskee tänne, 400 metriä matkaa maaliin. Ja Saksa ensimmäisenä, Jauhojärvi tuohon kovaan mutkaan, Ruotsi on jäänyt 100 metriä, 80 metriä, sieltä ei mitaleilla tulla, ja Sami puikkaa sisäkautta, on päästä ja pääsee ensimmäiseksi, ja sitten Sarke kaatuu, Sami Jauhojärvi johtaa 5 metrillä, Suomi johtaa tätä viestiä, Sarke kaatuu sinne, Ruotsi painaa kolmanneksi, saako Krykov enää kiinni, pystyykö hän tulemaan tuolla viimeiseen mutkaan, Suomen johto on 3 metriä, Suomi on voittamassa miesten olympiakultaa, jos Sami Jauhojärvi työtää tasatyödellä, voi riemun päivä, Suomi voittaa, ei vielä tiedä, aivan parasta saa tekijä tulee takaa, ei saa kiinni, Suomi voittaa, onneksi olkoon, valmentajana Venäjä on lyöty 2 metrillä, ja nyt tulee Ruotsi tulee kolmanneksi, sitten tulee Norja, sitten tulee Sveitsi, Suomi on voittanut Paris Sprintin olympiakultaa, Sami Jauhojärvi, Iivo Niskanen, ja nyt on aika, Helsinki, porilaisten marssi.